Kerro sulle yhden tarinan. Meillä oli vuosi sitten Jenkeissä sellainen FBI-sarjamurhaajien profiloitsija pitämässä luentoa ja sitten satuttiin puhumaan susta. Kaikista sun rikoksista, uhkailusta ja pahoinpitelystä ja näistä murhista. Yksi vapaalla jalalla ja kaksi kiveä sisässä. Ja tää profiloitsija kertoi sit susta oman mielipiteensä ja se sanoi ihan suoraan, että sä olet sellainen kaveri, että sua ei saisi koskaan vapauttaa. Ei koskaan. Että sä oot vähän kuin semmonen rakkikoira, mikä on päässyt verenmakuun kiinni. Sut pitäisi lopettaa tai kahlita kiinni pysyvästi. Hyvä tarina. Mä toivon, että sillä on onnellinen loppu. Miten vitussa sut on junailtu vapaaksi? Ketä ystäviä sulla on tuolla ulkopuolella? Ei mulla ole mitään ystäviä.